Katajanokan laituri on puurakenteinen toimisto- ja hotellirakennus ja siihen sijoittuu muun muassa hotelli Pier 4 ja Stora Enson pääkonttori. Tämä on siitä ehkä merkityksellinen rakennus, että tämä on ensimmäinen, joka avaa tämän Katajanokan rantaviivan julkiseen käyttöön. Tämä oli ennen satama-aluetta ja nyt tämä pikkuhiljaa tulevan vuosikymmenen aikana avautuu sitten laajemmin yleisölle. Ja ehkä merkityksellistä myös tämän rakennuksen osalta on ollut, että tässä on ihan alusta asti ollut tuossa korostuneena ympäristöarvot suunnittelussa mukana. Eli pitkä elinkaari, monipuolinen käytettävyys, luonnonmateriaalien käyttö, puu kaikissa maanpäällisissä rakenteissa. Se oli ihan lähtökohtana rakennuksen suunnittelussa liittyen ympäristöarvoihin ja paikallisuuteen ja luonnonmateriaaleihin. Niin tavallaan se, miten voidaan luoda uutta paikallisuutta, miten voidaan tuoda puu osaksi kivistä kantakaupunkia, niin että se heijastaa oman aikansa arvoja ja tuo sen materiaalin parhaalla tavalla esiin ja ehkä vähän yllätykselliselläkin tavalla. Tämä rakennus ei välttämättä ulkoapäin näytä puurakennukselta, mutta sitten kun on rakennuksen sisältä, niin tietää olevansa puurakennuksessa. Julkisivut on pitkälti suomalaista graniittia, kierrätettyä alumiinia ja lasia ja sen takana on puinen runko myös julkisivujen osalta ja koko rakennuksen mäenpäälliset puurakenteet, jotka sitten on vahvasti puumateriaalina esillä rakennuksen sisätiloissa. Niin rakennukseen on pyritty integroimaan mukaan luonnonympäristö, mikä tarkoittaa sitä, että täällä on katolla aika laaja rantaniitty kasvillisuus. Sitten täällä on sellaisia pienempiä poukamia, johon sijoittuu kasvillisuutta ja sitten täällä on koivikkopiha, johon hotellihuoneita avautuu. Tämä on aika tällainen pitkän omainen tontti. Ja siihen tulee nelikerroksinen rakennus ja sen räystäslinja oli jo annettu valmiiksi. Tämä on kuitenkin yksi ainoita tämän mittakaavan puurakennuksia tämän tyyppisessä niin kuin Helsingin niemellä, että meillä ei ole puusta rakennettu urbaania mittakaavaa viime aikoina tänne. Ja ajatuksena oli, että se jatkaa kuitenkin sit lopulta Esplanadilta alkavaa valkoisten tai vaaleiden rakennusten valoa heijastavia julkisivuja ja että se suhde valoon on sellainen helsinkiläinen piirre, että kun valo kiertää rakennusta, meillä ei ole sama tekniikka eikä materiaali, vaan ajatuksena se, että miten tämän päivän rakentamisen ja tällä uudella tavalla rakentaa keinoin voitaisiin tuoda sellaista tietynlaista valoisuutta ja valoa heijastavuutta ja vaaleita tasarytmistä rakennusrivistöä jatkaa niin, että se osittain sopeutuu ja osittain jotain uutta tuo ympäristöönsä.